Okei, tervet taas kaikille. Jälleen kerran se on Tuo ei pelaa täällä. Ja tänään pelataan taas vähän Gran Turismoa. Ja ajetaan totta kai semmosia ratoja, mitä ei olla vielä ajettu. Pitäisikö meidän nyt ottaa vaikka testiin vaikka joku tämmönen track. Otetaan vaikka Gardens 1. Sitten on sun, mikä olisi hyvä, mikä meillä on. Jotain. Sitten me otetaan nyt Hey Time. Mikä auto me otettais? Tästä autosta mä puhuin. Me voitais ehkä, koska tässäkin on näitä valmiiksi näitä autoja. Me voitais, mikä me otettais? Otetaanko me tämä? Otetaan tää, koska meilläkin on tää sama auto, mutta ei siinä ole mitään monta kovaa väriä eri. Ja sitten siinä on liveriä. Ehkä me otetaan tää, mut mikä väri olisi hyvä? Ei. No, ei yäk. No, ihan jees, otetaan tämä. Okei, lähdetään ajamaan sitten avoautolla. Hohoi. Kyllä. Me lähdetään tätä Ferrari Dinoa vastaan ajamaan. Okei. Joo. Niin mulla ei tarvi kattoo alas, koska nyt on niin suuressa nää virtuaalilasissa, kun nää vaan voi olla. Wow, tää on muuten hieno. Toi on hemmetin hieno, tossika siisti. Wow. Ai, mä dikkaan tästä. Tää on niin siisti. Nyt näkyy maailmatkin vähän paremmin. Kyllä. On ihana päästä, että kääntyy hyvin ohi, että kyllä, nyt on peli kyllä niin lovit. Nyt tässä näkee tosi hyvin ulos, että mä dikkaan ajaa. Tässä näkee paremmin uloskin. Käännetään tosta noin. Monetaan vaan kaasupohja, että ees kovaa kuvia. Näkee taaksekin paljon paremmin. Joo. Tämmönen ihan normaali auto, mikä ei kuule paljon mitään. Mä en tiedä, on ihana ajaa tämmöisellä avoautolla, missä ei kattoa. Ihan oikeesti, katokaa nyt. Kyllä kelpaa. Tänäkin hemmetin hyvin muuten ihan oikeesti pihalle. Niin siisti näköistä. Peilissäkin näkee selkeästi ja aihetta. Ja Mazdalla ajetaan. Okei. Mä liikkaan ajattelen. Miks mulla on itellä tämmönen samanlainen? Noin. Kääntyy siis ihan oikeastaan kääntyy ihan hömmetin hyvin. Yliin paljon kuin Mazda kulkee. Tää 100, kyllä se enemmänkin kulkee kuin vaan 150. 160, kun myös käydään siinä 160. Kyllä nyt mikään tää tunne sun, siis tää kääntyy ihan loistavasti tää auto. Tän tapausta autoa mä haluaisin. Kato, pyyhkeetkin toimii noissa. Muista mistä napissa tapahtui mitäänkin. Okei, no nyt on ainakin toinen kierros. Kyllä, me painaa kaasua kakkeessa. Vähän jarruakin painetaan. Sitten tällä pohja ei menoksi. Myös ei ihan kuitenkaan. Vähän breikkiä, vähän jarrutetaan. Oi, käynyt taas muodistia. Siitä noin. Tästä näkee parhaiten taakse. Okei. Terve! 200. Onneksi tuossa on tuo breikki-indikaattori. Puhun siellä puhelinkin piippaa siinä piipatko.
Okei. Okay. Wow, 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 nyt meni vähän. Kyllä näin. Sitten jarrutetaan. No, sitten taas mentiin. Kulkis vähän lujemmalta. Eipä tässä minnekään kiire kohde. Ihan chillisti vaan saa aiheita. Meistä tää punainen on niin siisti väri. Ja niin sopii tähän matstaan. En tiedä, sopiiko teidän mielestä. Ei tuona näy mitään. Kaikki näkyy niin selkeästi, kun mulla on oikein nämä. Okei, sitten tulee taas mutkaa. Näin ikkäin. Nyt tuo kamera on niin ultimaattisen hyvin, kun se vaan voi olla. Ja sitten tulemme vaan maaliin. Ei sinne siis ei näy yhtään mitään. Jep, kyllä. Me voitettiin hätävilkut päälle. Kyllä, me mentiin näköjään Leskisen kanssa. Paljonko tuli eroa? 10 sekuntia, aika paljon. Joo, siitä tulee taas katona. Clean race bonus! Yeah, boy! Nyt vaan katson se mun puhelin on. Missä mun puhelin on? Se on tossa. Ootakaa hetki, kun mä katon. Okei, tää tuli. Okei. Joo, tosiaan. Joo, no ei muuta kuin seuraava kilpailu. Kyllä dikkasin tosi paljon ja nyt mä oon testattu nää kaikki tästä. Tää on vaan sama, mutta tää on vaan toiseen suuntaan. Mutta ymmärrän. Okei, mutta otetaan sitten vaikka. Tämä me ollaan ajettu. Tätä me ei olla itse asiassa vielä ajettu. Mitä kaikkea täällä on? Mitä jos me otetaan vaikka tämmönen? Tää on vaikka tämä mooring. Nyt me voitais ottaa joku muu auto. Testataan nyt näitä kaikkia autoja, mitä tässä on tässä pikaulikossa. Mutta eihän näissä kovin paljon STHU-uli. Tuo on FR, tuo on FF, täällä me ollaan ajettu. Eihän me nyt minä ralliautolla radalla niitä ajemaan. Pitäisikö ottaa tämä? Otetaan tämä. Vau, wow, on hieno. Se tällaisen leivis Hamiltoon ja niitä dimetriaaleja. Okei. Okay. Että keltaiset valot ja no okei, okay, tää ei. Ruman varatti, voin sen sanoa. Okei, okay. Mercedes-Benz. Pitäisikö ottaa itse ostaa tämmönen AMG GT316, pitäisikö ottaa ostaa. Siis ei ottaa vaan ostaa. Okei, nyt on heti vaan erilainen kun tässä on nyt katto. Eli nyt meillä on Japanin rata. Käsin tää muuten kiihtyy. Mitenhän tämä on? Okei, kyllä tällä viittiin päästellä vähän. Heti vähän erilainen. Oho, tässä on teho. Nyt mennään kohta 100 jo. Näinikään, sitten painetaan kaasua vaan. Kääntää, ei muuta kuin kaasu vaan pohjassa. Uskomattomat äänet. Sitten jarrutetaan. Vähän kaasua, jarrutetaan kaasua. Ei muuta kuin vaan kaasua. Koko ajan yrittää tulla, mutta eipä pääse tulemaan. Nyt sinä et siitä tuu. Okei, virkoida taakse vaan nyt vaan katsotaan peileistä. Sitä varten mun peilit on keksitty tähän peliin. Onneksi noista peilistä näkee taakse. Okei. Wow. Noin. Oi, noin. Liikkuu tää koko auto. Nyt
vaan käännytään, mitä brinno. Okei, kyllä me tässä kohtaa ehkä breikkiä tarvitaan. Nyt ei enää. Kato, koska sinne se vaan jääpi. Se vaan jääpi se vastustaja. Okei, mikä tossa? Joo, se on niinku tuossa. Tuoli, oho kyllä. Edusta ei sit näkis taas. Näkee sitä pikkusen, mutta ei paljon mitään. Kyllä nyt sitten painetaan vaan breikkiä. Ei muuta kuin kaasu, ei tää mitään breikkejä tarvii. Siitä niin kaasu. Vähän meni pitkäksi. Joku kaasu vaan pohja. Okei. Ja vitonen silmä. Eikä jopa kutonen ei ihan mennyt. Kyllä tääkin tuli tosi hyvin kuulokin. Tuo on hyvä rata kyllä. Me voitais testata näitä kaikkea ratoja. Joo, taas tulee vähän tämmönen. Vähän tämmönen huikea kohta. Vähän siinä vähän ratti heilu. Outo hassu mittari tossa. Se menee on mittari, vaan tuon digitaalinen mittari. Eipä nyt välitetä siitä mittarista, mutta kyllä sitä uutta. Wow. Ja turvamies seisoo torissa. Sattomassa, että katsotaan, että kärsääkö se. Tohe tai brave, kun saa topea, mitä nyt saa vesikaan. No ei, siis ei nuo vastustajat ei osaa ajaa pätkääkään. Siis mä oon liian hyvä. Mä oon liian hyvä tähän. No on se mukava voittaa ja katsoa miten huonoja ja muuta. Se katokaa nyt. Ei näy, ei niinku yhtään näy. Ei näy. On niin surkeita nuo. Okei, nyt vähän säädetään tuota tuohon ylemmäs. Okei, 7 sekuntia aika paljon. Ja taas tuli jälleen kerran clean race bonus. Vähän kilometriä tulee ja näin ikään. Jep, otetaan taas jälleen kerran. Me voitaisiin itse asiassa tehdä vähän pitempi video tästä näin. Eli me ajettu nyt tämä. Me ei ollut tätä ajettu, mutta tää on aika tyylis, joten mä en tätä auto. Me ollaan ajettu tääkin, tää ja tää. Me ollaan nää kaksi ajettu. Mut sit taas näitä muita ei. Pysykö meidän muuten ottaa testi vaikka tämä näin? Onks tää asfalttia? Varmaankin. Mikä näissä olisi hyvä aika? Pitäis katsoa vaikka. Tämä otetaan vaikka tuo. Tää oli kyllä niin hyvä, että otetaan nyt Lexus. Me ollaan testattu tämä. Tää meillä on jo ja tälläkin me ollaan ajettu. Tää ja sitten tää ollaan testattu, mutta tää ei olla testattu. Otetaan Lexus Luxus. Otetaan vaan oranssi. Koska kyllähän tää nyt oranssillakin menee ja värillä ei oo mitään väliä. Juu. Okei, nyt sitten lähettiin. Okei, Laila, mikä on tuo auto paketti? On se paketti. Ei kun auto on tää rata. Pökötillä siellä ajan. Mitä helvettiä on sinne mun perseen siellä ajan? Joo, tää on tää rata justi. Ja vähän voitais näitä erilaisia ratoja hokkeilla. Kyllä. Jännä sit kyllä tää Lexus kulkee, kun pitää tällä ajan. Mä oon viimeksi ajanut tällä silloin, kun mä olin. Silloin, kun mä vasta sain tämän pelin, mä oon silloin viimeksi ajanut tällä. Mittarikin vähän on ollut sen ourosti tossa. Mites mun myytti? Okei, tässä on niinku... On itse asiassa aika jännä täällä. Tuulimyllyjä on ja...
kaikkia. Oho, mikä. Fiuu. Kyllä, aika hyvin nää kulkee. Mikä tämä? Turpako tässä vinkuu vai mikä? Tuo kun näkis vaan jotakin pihalle tästä autosta. Tästä meinaa nähdä mitta tästä pihalle tästä autosta. Tää vähän mennä tälleen ylös katsomaan. Ei, mitä tänä tunnee, kun näkis jotakin. Ei, nyt kävi kipiä, Tuo paha töppi oli. Ja nyt se saattoi vähän eleksusta käydä kipiä. Okei, noin. Kiihyllekku. Kiipelle kulle. Noin ikkäin. Katsokaa se kuule, mitkä maaispat täällä näkyy. Eikä nuo yleensä menis vaan pois tosta. Ois. Aika leviä peittää. Josta ainakin näkee pihalle, mun sen sanoo. Tai niinku taakse, siis ei pihalle. Mä tykkään jää kaikille näillä autoilla, missä on iso tämä ikkuna, että näkee sitä ikkunasta jotakin pihalle. Asso, siis tuo peili on niin iso. Tai pitää ostaa peili tossa noin. Jopa ykkönen jo päällä. Eli tämä näyttää hemmetillä vielä. Okei, tehdään nyt paras kierros. Eli best lap. Että kun mä tiiän taas tämän radan. Okei, siitä niin taas mennään huippusalaisesta tunnelista. Käännytään vaan tänne. Siinä on toinen huippusalainen tunneli. Laitaisin nyt jarruttaa. Melkein meni pitkäksi. Okei, nyt ei tätä siinä samassa kuvassa. Mitäkin jarruja tarvitsee. Oi. Tässä kohdassa minä törmäsin tuon seinä. Okei, taas sitä ei näy sitä vastustajia. Eiku tässä, eiku missä kuvassa se oli? Vähän hinkattiin tässä seinä. Okei. Ja meillä on lopkaa 2-2. Okei, tässä mitään jarruja tarvit. Tästä näin mennään vaan. Nurmikon kautta mennään ja näin. Jotka jatkuu. Ja siinä tulee maali. Näin. Kyllä, ja se oli best lap. Minuutti 57. 10-10. Okei. Mihin aika tuli 9 taas, jälleen kerran 9 sekuntia. Okei, ihankin tullut clean race. Ei ihan tullut. Otetaan vielä. Pitäisikö, mikä se oli, kun se äsken? Niin se oli tää. Mä etsin äsken tää ja taustariversion versio. Joo, ei kiitos. Otetaan sitten tää. Ja afternooni. Okei, sitten otetaan vaikka testiin. Pitäisikö ottaa tää Toyota? Otetaan vaikka tää Toyota tästä testiin. Mikä väri? Mikä väri näissä sopisi Toyota? Eikö tää on punainen? Noniin. Hei, että mun tulee kylmä, kun mulla on tuo ikkuna tossa auki. No niin, nyt sitten taas. Sitten taas saadaan, että kaikki näyttää taas selkeällä. Okei, nyt ollaan taas valmiina. Taas kaikki. Okei, mutta kun startataan. Eikä tässä on väärä ratti. No. Tällä pohja ja... Katsotaan, kun ne porsellaan tulee vastusta ja ohjelusta. Vanhalla kunnon ei kun en minä tiedä, onko tuo vanha. Kai tuo on vanha. Me vaan tämmöisellä Toyotalla täällä ajetaan, että kemään mä en ole vaikea tässä.
che Dio mi dà cane, da no, io tu ho menne. Tähän piti edustaa hetkinen. Tuntuu vähän niin kuin tuossa samaralla. Ei kun ei ole. Tasua mennään vähän eteenpäin. Okei. Okay. Ai luuleeko sä, että sä nyt... No joo. No mitähän sä siinä kiilaat? Mä kiilaan kohta sua. Hei dude, mä kiilaan kohta sua hiilaa. Siitä niin mene sinne mettään. Noni, stop it! Mene nyt sinne mettään siitä, saakeli. Se on tyhmä, typerä porssikuski. Joo, siitä. Oi, siitä niin. Kaunista tuulimyllyjä. Nice. Oho, pikkasen kohdalla mennään muuten lähelle noita. Okei. Okay. Ja tulee koko ajan. Mutta ei se minua kiinni saa. Millä me ajetaan, kun tää Toyota on? Mun osui, että millä autolla me ajetaan, mutta Toyotalla me ajetaan. Okei, okay, sitten tulee maali. Tää on vähän samanlainen, mut pitempi versio. No, enpä nyt sano kovinkaan hienoksi tätä sisusta. Okei, nyt tämä menee. 182, okei, että kyllä se tuo mittari on oikeassa. Sitten tuo nopeusmittari tuossa. Okei, tässä saa panna nyt jo kaasua, se saavuttaa ihan hemmeesti. No en mä tiiä. Okei, antako kaasua vaan. Tulee semmonen mutka, missä vähän saadaan jarrua paina. Taas kaasua. Noin. Sitten smoothisti. Kennetään niin smoothisti kuin vaan voidaan. Noin. Sitten. Näin. Breikka toi jo. Mä käyn alettiin kääntymään myös, mutta nuo ei se mitä. Ensi kukujen tulleva. Okei, se saatti aika runsaasti mua. Perse. Kyllä me saadaan painahtavan kaasua tästä. Tämä vaan keisusta maata joilla. Aika paljon se nyt. Niinkö se on nyt ihan... En se tiedä, miten se pystyy... Okei, siis me tuplaa nyt jo tähän nää. Okei, on tää erilainen. Tää on aika helppo. Okei, nyt me tuplaa maaliin. Vastustaja ei taaskaan voittanut jälleen kerta. Kerralle. Just tuli vitonen päälle, kun tultiin maaliin. Tehdään vielä silleen, että otetaan vielä... Oho, clean race bonus, kyllä. Nyt on vielä yksi kilpailu. Sit saisi olla tämä video tässä. Okei, eli me ajettiin niinkö... Me ajettiin tämä. Aika helppo kyllä. Mulla ei kiinnosta nämä reversiversiot, koska se on sama rata, mutta se menee vaan toiseen suuntaan, niin jee. Okei, eli tää on meidän viimeinen. Tää on vielä lyhyempi tää räkki. Totta kai otamme afternoonin, koska miksi ei. Ja tosiaan, me ollaan nyt nää autot kokeiltu. Meillä on tässä Alfa Romeo ja BMW. Alfa Romeo kyllä kiihtyy paremmin mitä BMW-maari, mutta se huippunopeus on sitten tossa niinkö vähemmän mitä tässä Pemmussa. Mut huippunopeus, max speedillä ei ole niinku yhtään väliä. Kunhan tuo cornering ja braking ja akkeriratio on hyvä. Kumpi me otetaan?
Okei, kummassakin näissä on oikealla puolella ratti, hyvä homma. Nyt mietit, että kumpi. No, jos me otetaan vaikka tämä Alfa Romeo. Joo, otetaan Alfa Romeo. Kumpi väri? Otetaan punainen. Minä en ole tottunut manuaalivaihteessa on, niin minä otan automaattisen, vaikka se onkin nössöjä. Mut ihan sama. Ihan sama, vaikka se on nössöillä. Minä siltikään oon. Okei, me lähdetään taas varmaankin jotain Porschea vastaan ajaamaan. Koska toi nimi tuossa vaikuttaa siltä. Okei, eli tästä lähtee viimeinen kilpailu. Heti vaan ponnetaan kaas pohja ja odotellaan, että nuo päästään nyt. Okei, mikä auto oliko? Niin, Alfa Romeo. Sieltä näkyy, eli nyt me ajetaan tällä autolla, joo. Sehän jäi kuin mikä. Okei, katsotaan miten Alfa Romeo kulkee. Eikö ne pitää testata sitä kääntyvyyttä? Miten kääntyy? No, ihan jees, sitä kääntyy. No niin, mä arvasin, että Porschea vastaan lähdetään ajaamaan. Okei, sitten taas lähettiin. No niin, heti kun menin kehumaan auton, niin hetihän sitten mennään tänne viekalle. Tuohan sinä sitten vaan sitä ohi vaan. Ihan vapaasti vaan tuossa. Mä en pidä tiiä edes tätä trackia, niin eihän se ole ihme, että minä menee hormään seinä. En mä oo vielä kertaneen ajanut koko tätä trackia yhtä. Mutta kun jarruttaa, ahaa. Okei, no niin. Ja sitten näin. Sitten kääpi näin, kun ei tiedä tätä rattaa. Okei, nyt me tullaan, että tässä on aika pirullisia mutkia. Ja siellä se koko ajan tulee. Mun mielestä mä tykkään tosta peilistä enemmän mitä sivupeilistä, kun tosta keskellä, tosta sisäpeilistä on enemmän hyötyä, sitä näkee paremmin. Toisin noista sivupeileistä. Mä katson yleensä tätä noin. Okei. Wow, jarru tää Alfa. Apua. Okei. Mä voin sanoa, että tääkin se on ihan paska. Rikkiroiden, mutta näin se on. Okei, eli nyt kun pikkuhiljaa kantti alkaa jarruttelemaan. Itse asiassa nytten. Sitten tää lähtee ruisuun koko auto. Sitten tulee tämmönen tiukka pirullinen mutka ja sitten tullaan maali suoraan. Aika lyhyt roundi oli. Okei, vai pitäisikö meillä ottaa vielä yksi, koska meillä jäi se pemmu. Meillä ei se pemmu vaan. Okei, otetaan vielä kielon päälle yksi rata, koska meillä jäi se pemmu. Mä katson, mä en ajan sillä pemmulla. Vielä se on ainut auto, mitä ei ole testattu siitä pikavalikosta. Tulipa nyt mieleen, että uutalainen ei ole. No, Sardegna oli nyt siinä, eli nyt ollaan nämä kaikki ajettu ja Pluemore. No, on kyllä sen verran helppo, että pitäisikö meillä ottaa tämmönen. Tää on tosi näitä mutkikkaitakin, mutta jos me otetaan nyt tämä näin. Samalla voidaan myös testata, että mikä tän huippunopeus on. Okei, mikä on pemmun väri? Hyi. En tiedä. Ihan jees, otetaan tää. Okei, tää on meidän virallinen viimeinen rata. Koska meillä jää ainoastaan tämän pemmu ja sitten me saadaan daily workout completed. YS Marina Blue. Mikä ihme on CTR3-07. Mä tiesin, mä en näy liikkujen äänikkäin. Aota ääniä kuuluu. Sitten lähettiin taas. Okei, tossa näkyy nopeusmittari tossa. No, tossa ikkunassa tulee ihan
Okei, tää näyttää tosi... Voisko sanoa, että hienolta täällä sisässä? Okei, todellakaan näytä. Okei. Vaan uin. Tässä on huippunopeus tosi hyvä. Katsotaan nyt meteistä, että onneksi tuossakin näkyy nopeusmittari. Ja kyllä tää niinku kiihin. Huippunopeus on kyllä ihan mahtava. Menee, pitäis mennä jotakin viime 300. Huhhuh. Kääntyykö? Kyllä tää kääntyy. Ohohoho. 250, ei tää menee. Mulla sitten pitää panna jarru ja törmätä siinä. Ei hyvin mennyt. Kato, niinkö? Niitä on tämmönen tyyksähkörata. Okei, siis tuohon kiihdyttää ihan hulluna. Pitääkö paljon jarruttaa? Jos tähän mutkaan haluaa päästä onnistuneesti. Kyllä tässä on aika monen. Toi peili näyttää, että se olisi lähellä, toi näyttää, että se on kaukana. Ja. Mikä ihme IMM näytti tossakin näkyy. Okei, kyllä tuota tää 250 kulkee. Kyllä. Vähän painotaan jarrua. Okei, tota ei tarvitse kattaa, vaan tässä on aika montakin nopeusmittari, mitä näkyy. Tuolla näkyy mitta, tuolla näkyy, se näkyy tossa. Kun mä katson minummin tota, koska tossa näkee paremmin. Okei, eli me mennään taas 250, kun nyt meidän pitää alkaa jarruttamaan. Indikaattorikin sanoilta break. Okei, nyt sitten käännytään, katsotaanko toto, ehtääkö riittää. Oh, ai. Eli. Okei, nyt mennään. No okei, nyt meillä on... Ei ole, kun tässä on 4 kierrosta. No totta kai on. Okei, eli... Ei saisi käydä. Okei, tää on aika tyylis arata, kun tässä on vaan tätä suoraa. Mä en jaksa, että mä en just tykkää tämmöisistä radoista, missä on pelkkää suoraa. Tosi nähä on kyllä sitten helppoja. Mutta mä en oo kovin tykkää näistä suorista ratoista. Mä tykkään kyllä niistä, missä on mutkia ja näitä. Kato, kun tässä on vaan mutkaa ja sitten on tämmöistä suoran tynkää. Tää on vähän niinku tämmöistä huippunopeustestiä. Ja sitten jarrutustestiä tämmöistä. Sama ero koko ajan on minulla tuolla, mikä ikinä onkaan. Porsche varmaankin. No, meillä on final läppi. Saadaan se kilometrihomma, niin sitten saadaan gift cardia. Ja sitten mua jännittää, että mikä sieltä tulee. Mä voinko sitten ensi videossa kertoa, mikä tuli. Oli video mikä tahansa. Sitten seuraavassa Gran Turismon videossa, niin mä voin vaikka näyttää. Mä voin vaikka sitten koeajata sitä. Tulee joku tämmönen kiinnostava. Okei, me voitettiin taas. Oliko tää jo 5. rata? Kuitenkin tässä tuli aika pitkä video. Mut joo, taas saatiin rahaa. Katon, mitä mä sanoin. Kyllä me saatiin sillä päästöä. Mut joo, päivän jatkoon ja kiittää kaikkia, ketkä olitte katsomassa tätä vähän Gran Turismo-pelailua. Tänään kokeiltiin noita kaikkien noita pika-autohommeleita, mitä oli siinä alhaalla. Paitsi sitä Mitsua, koska me ei ajettu mittaa ralliin, mutta mulla on se ja me ollaan ajettu sillä, niin mä tiedän minkälainen se on. Mut joo, mä voin sanoa, että ehkä se Mersu voittaa. Niistä kaikista. Se siis... Ja toiseksi tulee ehkä se Mazda, koska se oli rauhallinen. Ja se oli niin rauhallinen ja siitä näki ihanasti pihalle. Ja se ei ollut niin äkäinen, vaikka mä olisin halunnut, että se on vähän äkäisempi. Mutta no,
Ei onneta nytten sen häiritä, mutta joo, kuitenkin. Kyllä me tästä videosta tulee aika pitkä, jos me selitellään vielä tässä näin, mutta joo, näkemiin. Nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Se olisi sitten moro, morjensta.